Eli me tehdään avaimen perä. Me tarvitaan siihen avainrenksu ja 2 eriväristä nyöriä. Pujotetaan nämä nyörit avainrenksun läpi. Ja jätetään tänne tämmöinen pieni, lyhyempi häntä ja sitten pitemmät hännät. Laitetaan nuo lyhyemmät keskelle ja nämä pitemmät tulee tänne sivuille. Valitaan, toinen tulee tähän työhön päälle ja toinen alle. Ja tämä valkoinen tulee tästä päälle. Sininen kiertää silloin valkoisen päältä näiden 2 alta ja tulee täältä valkoisen muodostamasta lenkistä ylös, jonka jälkeen kiristetään. Ja sitten uudestaan. Valkoinen tulee päältä, sininen menee valkoisen yli, 2 langan ali ja menee valkoisen muodostamasta renksusta takaisin ylös. Ja taas kiristys. Sitten me tehdään toinen avaimen perä, vähän erinäköinen. Ja tähän me tarvitaan taas 2 narua ja avainrenkula. Ja laitetaan nämä narut sillä lailla, että ne menee vähän ristikkäin ton. Ja toi rengas on tuossa puolivälissä. Sitten me lähdetään täältä. Valkoinen jättää tuonne pienen lenkin, mutta nousee tuosta sinisen yli. Sitten sininen menee molempien valkoisten yli. Sitten valkoinen menee molempien sinisten yli. Ja täältä sininen menee valkoisen yli, mutta nyt kun täällä on tämä ensimmäinen lanka, niin pujotetaankin se täältä tämän lenkin ali. Jonka jälkeen me kiristetään tää. Ensimmäistä solmua voi joutua vähän muotoilemaan, että siitä saadaan sellainen oikean näköinen. Siitä pitäisi tulla tällainen, missä on 2 valkoista ja 2 sinistä. Sen jälkeen lähdetään taas valkoinen, menee sinisen yli. Sininen molempien valkoisten, valkoinen molempien sinisten ja sininen valkoisen yli ja ali tuolta lenkistä. Ja taas kiristetään. Sitten kun avaimen perä on halutun pituinen, otetaan kaikki langat yhteen samaan suuntaan. Kiepautetaan ne solmulle. Eli tehdään lenkki ja viedään ne sieltä lenkistä läpi. Ehkä kannattaa pikkusen pitemmäksi jättää nämä päät, jotta ne kaikki kiertyy netisti. Ja tällä estetään se, ettei purkautumaan. Jos tuntuu, että ne on liian lyhyet ne narut, niin voi myös solmia vaikka valkoiset keskenään merimies-solmulla yhteen. Siinä on meillä noi päättelyvaihtoehdot. Samanväriset yhteen tai sitten kaikki yhdessä solmulla yhteen. No niin, eli nyt tehdään sitten tämmönen letitysavaimen perä. Eli tehdään ihan normiletitystä, teipataan 3 narua vierekkäin pöytään ja aloitetaan oikeasta narusta, pistetään se keskimmäisen ja vasemmanpuoleisen väliin. Ja sitten otetaan tuo vasemmanpuoleinen ja laitetaan se oikeanpuoleisen ja keskimmäisen väliin. Ja siitä
rataa sitten jatketaan tätä letittämistä, niin kuin ihan normaalistikin tehdään letti. Eli aina laitetaan naru siihen keskelle. Ja kun tämä ensimmäinen letti on valmis, niin sitten tehdään sama eri väreillä 2 kertaa. Eli tehdään yhteensä 3 eri väristä lettiä. Ja sitten kun me ollaan nämä kaikki 3 eri väristä letitystä saatu letitettyä, niin pistetään ne tuohon pöytään kiinni teipillä ja letitetään ne keskenään. Ja niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin siellä yhdessä noista on tommonen helmi, eli sä voit laittaa tuollaisia helmiä sinne joukkoon, jos haluat. Ja tämmönen on tää meidän valmis avaimenperä sitten. Siitä vaan puuttuu enää toi avaimenperä renkula, mutta se voi siihen itse sitten kiinnittää.